Eipä hei, mussut joo. No, tiedätte ketä ootte. Eurax Simulator 2 ja tällä kertaa ajellaan Turusta, niin Kristiinan kaupunkiin. Sinne Kristiinan kaupungissa en oo käynyt ja muistaakseni Turustakin puuttuu tää. En oo videolla siellä käynyt. Otin pikakeikan, koska en jaksanut siirrellä autoja, joten ajetaan tällä kertaa rellulla. Tässä ei mitään kummallista. Kummallista olettaen ihan tavallinen. Täällä ei edes lisävaloja eikä mitään. Lähdetään köröttelemään. Saadaan ääntä tuolta. Noin. On vähän lähellä tuo parkkeerattu tuonne taakse, mutta minkä step? Tällä kertaa tehdään hieman eri tavalla. Tai ei eri tavalla, mutta uudenlaista juttua. Ei ehdi tulla alle. Meni vähän pitkäksi tämä kääntyminen. Norjan ajat oikein nätisti tällä kertaa. Vaihdepälkki rajoitusten mukaan ja silleen miten kuuluukin. Jos homma meni putkeen, niin no, kutonen. Niin tässä ruudulla näkyy nyt sitten kamerakuva näistä mun ohjainvehkeistä. Jos ei näy, niin sit joku meni pieleen. Paskempi juttu. Toisaalta varmaan leikkaa sen pois, ettei tiedä kuitenkaan mitään. Ostin tommosen kolmin jalan. Makso 30. Mä sain ton GoPron tuohon kameraksi kuvaamaan. Nyt on vähän ihmeen vaihteet taas päällä. Pitääkö mennä vielä pienemmän? Kamera kuvaamaan tätä ohjainpistettä. Jollain videolla kysyin, että kiinnostaako nähdä. Niin nyt sitten näette ainakin tämän videon verran, että oho, tossa oli lyhtypylväs ilmassa. Tämän vehkeen, tai tämän videon verran on vehkeet esillä niin sanotusti. Kokeillaan pistää tosta. No, mä voin tässä ajassa esitellä. Ja tässä kaistaa esitän toiselle puolelle. Ratti on tämä pyöreä osa. Täältä se ei ihan täysin hyvin sen kameraan näy, mutta näkyy kuitenkin vähän sen. Hetkonen. Ops, liian pieni. Kiirrytään sen tuonne parempaan matkanopeuteen. Vaihdekeppi löytyy tästä. Sitten enten näkyy kamerassa, ei tää näkyä. Trackerin tanko menee tossa ylöspäin. Eli kun mä käännän päätä, niin kuva kääntyy. Ei tarvitse mihinkään nappulaan, ei tarvitse koskea, kun kääntää kuvaa, niin kun päätä vaan pyörittää. Ja tässä on buttonboksi. Voin pistää siihen mun valon päälle. Ja tässä on muistaakseni näitä oli 18 nappuloita yhteensä. Nyt otan tosta vaikka tommonen mukava 70 km matkavauhti. No ja painetaan tuolta vakionopeuden säädin päälle. Nyt ei tarvitse sitten kaasupolkimeen koskea eikä minkään muuhunkaan. Ja nyt jos tuntuu siltä, että mennään vähän, oltaan vähän lisää enemmän. Lisää vauhtia, niin tuosta nappulalla nostaan 75 km tämä nopeus. Lisäksi täältä nappulasta löytyy kartta. Ja pyyhkijät saa päälle täältä. Ja ops, kamera vaihtuu sille, että mulla on nappula, millä tulee seuraava kamera. Sitten on nappula, mikä napauttaa suoraan tänne niin kuin sisälle. Beaconit varmaan toimi. Onko tässä beaconia? Valojen välkäytys. Löytyy tuolta. Sitten jos mä painan tästä vähän tätä jarrua, niin nyt ei ole enää toi
cruise-kontrolli päällä, mä painan täältä nappulaa, niin se nostaa cruise-kontrolli takaisin 75, mikä se oli äsken. Nyt toki kestää vähän aikaa, kun mä se vauhti hiljeni niin pitkään, niin kestää tovin ennen kuin sinne asti nousee. Valaisuus on huono, mä tiedän sen, mutta sille mä en nyt voi yhtään mitään, koska pelaan videotykin kanssa, niin kompromissit on vähän sellaiset, että tai siis niin kuin mä en voi ihan hirveästi pistää valoa, koska muuten mä en näe tosta tykin kuvasta. Se on vähän niinku jompsis kumpsis, lumpsis plumpsis. Joo. Häpätelläänkö vähän asioita? Kirjoittelin tosta ylös lappuselle, mitä piti jutella. Ensimmäinen sivu on pelkästään pelejä. Käydään niistä nyt nopeasti läpi, mitä mä oon, tai mä oon mitään miettinyt, mutta aiheet, mistä piti mainita. Giant Machines 2017. Vai ihan paska. Siinä pelissä oli juttu, mä olisin halunnut keskittyä siihen enemmän, mutta mä oon yhdessä tehtävässä nyt jumissa. Oon osittain kuvannut videon siitä, mutta se tehtävä ei mennyt läpi, joten se odottaa suorittamista tai niin kuin jatkamista. Mutta se peli oli valitettavasti ihan muuta kuin mitä mä odotin. Se harmittaa mua jonkun verran. Onks tällä tietyä? Onks meillä punaiset valot täällä? No, jarrut on kyllä tehokkaat. Onhan ne. Vaihdetaan tuolta alempi vaihealue ja mennään tähän odottelemaan vapaalle. Siksi aikaan ei tarvitse painaa kytkintä. Ferbus Coach Simulator. Vähän sama kuin ton Giant Simulator, Giant Machinesin kanssa. Striimasin tossa yksi päivä sitä. Kukaan ei tosin ollut katsomassa. Mikä ei sinänsä ole uutta eikä se mua haittaakaan. Tuntuu, että se on mennyt huonompaan suuntaan se peli. Niitten täytyy ottaa lappu pois päältä, että mä tarvitsen kaksi kättä tähän liikenneympyrään luultavasti. Tuntuu, että ihan nyt jarrutin vähän liian paljon. Nyt mä oon hukassa. Millä vaihteella tässä mennään? Olisiko nelonen sopiva? Tossa olisi ollut pori, mutta ei mennyt käydä sieltä. Niin. Siinä oli tuli päivitys, jossa yksi niistä päivityksen kommenteista oli, että optimoitu, että pitäisi pyöriä paremmin, niin paskan marjat. Ihan samat FPS, ellei jopa huonommat kuin aikaisemmin. Et onko tehnyt grafiikalle mitään, mutta se kuvan laatu näytti myös paljon huonommalta kuin aiemmin. En tiedä. Sitä meni muista huonompaan päin. Mä en nyt kauheasti innostunut pelaamaan sitä peliä. Joku tai jotkut on kysynyt, että miten siinä pääsee legenda reittejä, kun ei ole avoimia kaupunkeja. Mä yritin tehdä uuden profiilin, mutta siinä ei ole vaihtoehtoa uuden profiilin luonnille, joten se jäi testaamatta. Mutta jos ei ole kaupunkeja, mihin mennään, niin sitten vaan free roam päälle ja ajelee tyhjällä bussilla kaupunkeihin, niin silloin se avaa ne kaupungit. Mä en muista, miten mä itse sen aloitin. Free roamilla mä sen aloitin, mutta sitä mä en muista, että pitikö se sillä aloittaa ne. Se operaatio, jota sai ne kaupungin tauki. Mafia 3 kiinnosti ihan sikana. Hankin sen ja pelailin sitä ja striimailinkin, mutta onhan se aika paska. Mitä mä oon kattonut videoita ja lukenut juttuja, niin se on ihan toispuolinen viritys. Niin buginen ja juoni on onneton, tai itse asiassa juoni, pääjuoni kai siinä on ihan hyvä, mutta siinä joutuu grindaamaan hirveästi, hakkaa samoja tehtäviä
uudestaan ja uudestaan. Niin ihan tismalleja samoja tehtäviä. Mä en semmoisen jaksa, enkä varsinkaan 60 rupea maksaa siitä ilosta, että mä teen toistuvia tehtäviä uudelleen ja uudelleen. Toinen kallis peli, Battlefield 1. Siihen menee se päälle 100, jos ostaa sen pelin, koska se premium-paketti kannattaa ostaa siihen. Kuitenkin se mitä järkeä ostaa ilmaista premiumia. Aion hankin Battlefield 1, mutta en tiedä vielä milloin. Mielestäni sen launchi oli parempi kuin 3 ja 4, että se peli jopa ihmisesti toimii, mutta kyllä mä ajattelen varmaan tuonne vuoden vaihteeseen, kun se on Suomen lippu. Ennen kuin siihen soppaan lähden mukaan. Ops, trackeri ei tykkää näistä valoista täällä ilmeisesti. Tää niinku ensimmäinen ongelma on se, että videotyynkin kuvasta tulee kovin haalea, jos on paljon valoja. Ja toinen sitä, että trackeri ei tykkää taas myöskään niistä valoista ihan hirveästi. Farming Simulator 2017. Mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö se lunastaa ja pistää joku serveri pystyy. No. Missä voi sitten ehkä muunkin kuin itse ajella, mutta pitää se serveripuori selvitellä, että miten se on silleen, että se serveri on pystyssä vaikka itteen pelaa, koska en mä sitä nyt varmasti joka päivä pelaisi. Siellä muuten joku muu saa sitten pelaa siinä serverillä, jos tuntuu siltä. Katsotaan, se ei ole kauhean kallis, onko se 35€ se peli, että se olisi niinku hankittavissa noin hinnallisesti. Ja sitten tietenkin peli, jota kaikki on koko kesän odottaneet, My Summer Car. Ostin pelin, testasin vähän sen. En tuu tekee striimiä kovin äkkiä, en tuu tekee pelivideota kovin äkkiä. Katoin eilen, jolloin se julkaistiin Twitchissä, niin siellä oli muistaakseni 31 striimiä pelistä. Kurkkasin ja suurimmassa osassa ei ollut juurikaan katsojia. Ja melkein kaikki oli suomalaisia striimejä, eli siellä on kyllä ylitarjotaan sen pelin suhteen. Että en hirveästi näe tarvetta lähteä sitä peliä nyt testailemaan. Nyt meni vähän epämääräisellä kurkkauksella tämä mun liittyminen tänne. Oliko mulla muuta täällä mielessä vielä? Sekä Twitch- ja YouTuben puolella mä oon törmännyt siihen, että ihmisillä on useampi tunnus. Esimerkiksi munkin Twitch-kanavaan joku henkilö varmaan 3 tai 4 kertaa pistänyt seuraamukseen. Ihan, tracker, hei. Eri tunnuksilla. Se ei mua sinänsä haittaa kovin paljonkaan, mutta kannattaa muistaa, että se on kielletty Twitchissä, sit tulee sit bannit, jos siitä jää kiinni. YouTubesta on varmaan sillä sama, mutta miksi teette tupatunnuksia? Saatteko te... Tuleeko niinku bannit jostain, minkä takia pitää tehdä uusi tunnus? Ja jos... Jaha, se lähti ohi. Ja jos tulee bannit, niin sit kannattaa vähän miettiä omaa käytöstä. Ne bannit tonneksi turhasta tuli. Sekin lähti ohi. Okei, mä oon aika paljon alinopeutettu. Ehkä se oli syynä siihen, että lähti ohittelemaan. Mut joo. Älkää tehkö tunnuksia uusia ja uusia. Ottakaa opikseni, jos tulee bannit, niin olet tehnyt jotain väärin. Mä en itse saanut ikinä mistään banneja. Et kyllä se on niinku... Mä menikin pitkäksi. Täytyy ottaa pienempää vaihetta. Tää onkin pikkunen tie. Saavuin määrän päähän. Itse asiassa ennen kuin mä tän pökkäsen tonne tulille, niin meidän pitää käydä vähän lentelemässä, koska... Siinä voi... Ops!
Olipa sinne jämerä. No. Saanko veden puhdistamaan, kun on tommoset systeemit tossa? Mulla on muuten ollut valot päällä koko matkan aikana. No ei se mennyt siihen vielä. Mut käydäs kurkkaa vähän. Tässä päällä mulla on touchpad. Voin sormeilla tälleen näin, niin tää mikä mukavasti kulkee. Right, saaks mä tonne kartan vielä? Tämä oli siis Viitasaa, ei kun Kristiinan kaupunki. Se on niinku tämä pläntti tässä. Ilmeisestikin, katsotaan kartasta. Ahaa, mä en näköjään mennyt Kristiinan kaupunkiin asti. Sen tapauksessa me pitää käydä lentämässä sinne. Se ei ollutkaan tossa, vaan se on täällä. Nyt jos joku sattuu olemaan Kristiinan kaupungissa, niin voi tässä kommentoida, että näyttääkö tää yhtään siltä. Veikkaan, että ei näytä. Täällä on joku tämmönen isompi talo. Sitten on pienempää taloa. Halli. Sitten on kumpi tie. Niin tonne pääsee. Mut tosta on tie poikki. Miksi tätä tietä ei ole yhdistetty? Miksi nää tiet ei ole ajettavia? Täällä on joku silta. Pahoittelen, että tulee huono olla tässä pyörittämisessä. Joku silta. Sen näköinen. Mä en päästy paikan päälle käymään, koska ei päästy. Perunanpa tämä koppero tonne perille ja työvuoro on sit saatu päätökseen. Tartutaan vapaalle ja painetaan tosta lähtee perävaunu irti ja homma on suoritettu loppu onnistuneesti. Eipä siinä muuta. Tämä oli tämmönen ajelu. Ensi kerralla jotain muuta tai sitten tätä samaa. Eipä hei.